Joka päivä ympäri maailmaa karkaa ilmaan valtavia määriä lämpöenergiaa ja täysin hukkaan. Onko tämä menetetty mahdollisuus vai ilmastotekojen seuraava askel? Tässä videossa käsitellään hukkalämpöä, sen hyödyntämisen etuja ja haittoja, datakeskuksia, lämmön talteenotossa käytettävää teknologiaa sekä sitä, mitä tämän kaiken avulla oikeasti voidaan saavuttaa. Tervetuloa Vig Science-kanavalle. Ensimmäiseksi pohditaan ja käsitellään sitä, mitä oikeastaan on hukkalämpö. Hukkalämpö on siis lämpöenergiaa, joka syntyy muiden prosessien sivutuotteena, esimerkiksi teollisuudessa, energiatuotannossa ja myöskin tietojen käsittelyssä tänä päivänä. Useimmiten tämä päästetään ilmaan ilman mitään hyötykäyttöä. Mutta jos lämpö kuitenkin joka tapauksessa syntyy, niin eikö se olisi järkevää ottaa talteen ja käyttää hyväksi? Esimerkiksi asuntojen lämmitykseen, veden lämmitykseen, jopa sähkön tuotantoon. Ja näin voidaan vähentää tarvetta fossiilisille polttoaineille muun muassa. Nyt tietysti kannattaa pysähtyä hetkeksi. Onko kyseessä oikeasti ratkaisu vai laastari isompaan vuotavaan haavaan? Hukkalämpöä hyödyntämällä voidaan vähentää etenkin sitä fossiilisen lämmön tarvetta, parantaa energiatehokkuutta ja tukea kiertotaloutta. Toisaalta siihen on sisään kirjoitettuna muutamia rajoitteita. Ensinnäkin hukkalämmön käyttö ei vähennä sitä alkuperäistä energiankulutusta. Se vaatii investointeja, infrastruktuuria ja usein myöskin lämpöpumppuja. Se voi myös oikeuttaa jatkamaan jotakin ympäristöllisesti kestämättömiä toimintoja, silloin puhutaan greenwashingista. Mutta hukkalämmön hyödyntäminen on ilman muuta parempi vaihtoehto kuin sen käyttämättä jättäminen. Mutta se ei tee toiminnasta kestävää, jos itse toiminta on rakenteellisesti ylikuluttavaa. Datakeskukset tarjoaa aika kiinnostavan esimerkin. Nehän kuluttavat valtavia määriä energiaa. Yksittäinen keskus voi käyttää saman verran sähköä kuin keskikokoinen kaupunki. Suurimmat datakeskukset vaativat jopa 100 megawatin jatkuvaa tehoa ja määrä on siis sama, joka vastaa enimmillään 10 000 kotien sähkönkulutusta. Datakeskusten energiankulutuksesta vajaa puolet menee niihin servereiden pyörittämiseen ja toinen vajaa puolet niiden servereiden viileänä pitämiseen, eli jäähdyttämiseen. Ja pointti on se, että niissä syntyy paljon lämpöä. Tämä lämpö voidaan ottaa talteen ja ohjata esimerkiksi valmiiseen kaukolämpöverkkoon, mikä on usein se yksinkertaisin vaihtoehto. Mutta onko se hyväksyttävää, että me rakennetaan uusia energiankulutukseltaan valtavia keskuksia, toimintoja ja perustellaan niiden olemassaoloa siltä, että ei mene lämpö hukkaan? Esimerkiksi Googlen asiantuntijat muistuttivat hiljattain vierailemassani pohjoismaisen Access Heat-hankkeen seminaarissa, että lähtökohtaisesti esimerkiksi heidän datakeskuksensa ei ole virallinen energiantuottaja, joten se ei takaa vakaata lämmön toimitusta kaikissa tilanteissa tai oikeastaan missään tilanteessa. Mutta hukkalämmön hyötykäyttö on kuitenkin usein merkittävä etu datakeskukselle ja joissakin tapauksissa se on myös pakollista. Datakeskuksista talteen otettavan lämpötilaa rajoittaa siellä käytössä oleva elektroniikka. Suurimman osan ajasta siellä olevien koneiden pitäisi pysyä alle 85 celsiusasteen lämpötilassa, eli kovin kuumaa hukkalämpöä siitä ei pääse syntymään. Talteen otettavan hukkalämmön laatu ja määrä riippuu käytetystä datakeskuksen lämmön hallintajärjestelmästä. Ilmajäähdytteisten palvelimien talteen otettu lämpö on tyypillisesti 35–40 asteeseen, joten se riittää esimerkiksi jonkin tilan suoraan lämmitykseen ihan sellaisenaan. Mutta sitten nestejäähdytystekniikat saattavat tarjota jopa 50–60 celsiusasteen hukkalämpöä. Usein tämän hukkalämmön hyödyntäminen vaatii vielä erillisiä lämpöpumppuja, jolla saadaan se lämpötila nostettua sinne toivotulle tasolle, usein esimerkiksi 80–90 celsiusasteeseen. Ja siksi esimerkiksi kaukolämpö soveltuu paremmin tämmöisiin vähän korkeamman hukkalämmön kohteisiin. Lämpöpumput tietysti lisäävät datakeskuksen rakentamiskustannuksia merkittävästi ja kuluttavathan ne myös lisää sähköä, mutta samalla tosiaan nostavat sitä lämmön talteenoton hyötysuhdetta moninkertaiseksi. Seuraavassa osassa tarkastellaankin Suomessa ja ulkomailla käyttöön otettuja ja suunnitteilla olevia datakeskukseen liittyviä hukkalämmön hyödyntämishankkeita. Tukholmassa on rakennettu laaja kaukolämpöjärjestelmä, joka hyödyntää erilaisia uusiutuvia ja kierrätettyjä lämmönlähteitä, kuten datakeskusten hukkalämpöä, jäteveden lämpöä,
ja kierrätyskelvottoman jätteen polttamisesta syntyvää lämpöä. Ja tämä kokonaisjärjestelmä on vähentänyt kaupungin riippuvuutta fossiilisista polttoaineista merkittävästi. Esimerkiksi yhden suurimman keskuksen hukkalämmöllä tuotetaan kaupungissa lämpöä jopa 10 000 asunnolle. Tavoitteena on toimittaa 10% kaupungin tarvitsemasta lämpöenergiasta datakeskuksista vuoteen 2035 mennessä. Suomessa Telian Pitäjänmäellä Helsingissä sijaitsevassa datakeskuksessa on otettu käyttöön tehokas lämmön talteenottojärjestelmä. Tavoitteena on hyödyntää jopa 80% keskuksen hukkalämmössä. Lähivuosina datakeskuksen arvioidaan lämmittävän yli 20 000 kotia. Datakeskuksen tuottama hukkalämpö siirretään lämpöpumppujen avulla Helenin kaukolämpöverkostoon, mikä vähentää fossiilisten polttoaineiden tarvetta lämmön tuotannossa. Espoossa ja Kirkkonummella suunnitellaan datakeskuksia, joiden hukkalämpöä hyödynnettäisiin myös alueellisessa kaukolämpöverkossa. Fortum arvioi, että näiden datakeskusten yhteen laskettu lämpöteho voisi olla jopa 350 megawattia, mikä kattaisi noin 40% Espoon Kauniaisten ja Kirkkonummen kaukolämmön tarpeesta. Tieteen tietotekniikan keskus CSC, joka ylläpitää supertietokonettaan Lumia Kajaanissa vanhassa paperitehtaassa, on myöskin tosi kiinnostava esimerkki. CSC:n Kajaanin datakeskuksen hukkalämpöä ohjataan kaupungin kaukolämpöverkkoon, mikä kattaa noin 20% Kajaanin vuotuisesta lämmön tarpeesta ja vähentää hiilidioksidipäästöjä noin 12 400 tonnia vuodessa. Tämä energiatehokkuusratkaisu oikeuttaa CSC:n energiaveron alennukseen ja voi pienentää sähkön kustannuksia jopa 40%, tuoden tietysti taloudellisia säästöjä. Datakeskusten ja supertietokoneiden lisäksi totta kai myös monet perinteiset teollisuuslaitokset ottavat talteen siinä prosesseissa syntyvää hukkalämpöä ja hyödyntävät sitten esimerkiksi omassa lämmityksessään tai syöttävät paikalliseen kaukolämpöverkkoon tai sitten muihin tarkoituksiin. Se ei ole mikään uusi keksintö. Joten, jotta saisimme aiheesta datakeskuksia laajemman kuvan, otetaan vielä pari kiinnostavaa esimerkkiä. Lontoossa on suunnitteilla Britannian suurin kaukolämpöverkko, joka tuottaisi vähähiilistä lämpöä jopa 1000 rakennukselle, mukaan lukien parlamenttitalo ja National Gallery. Hukkalämpöä otetaan talteen muun muassa Thamesjoesta, Lontoon metrosta ja jätevesiverkosta. Arvioitu päästövähenemä on jopa 75 000 tonnia hiilidioksidia vuodessa. Hepworthin panimo West Sussexissa aikoo korvata perinteiset öljykattilat erittäin korkean lämpötilan lämpöpumpuilla, ja nämä lämpöpumput ottavat talteen panimoprosessissa syntyvän höyryn, kierrättävät sen takaisin tuotantoon, mikä vähentää päästöjä ja energialaskua jopa 40%. Ideoita ja kokeiluja erilaisiin hukkalämmön hyödyntämiskohteisiin on monenlaisia. Kasvihuoneista panimoihin, toukkien kasvatukseen ja ties mitä muuta. Nykyiset teknologiat mahdollistavat hukkalämmön hyödyntämisen monenlaisista erilaisista kohteista ja monenlaisiin erilaisiin käyttötarkoituksiin. Hukkalämmön talteenottoon kehitetään ja räätälöidään jatkuvasti erilaisia ratkaisuja. Tästä on etua kaikille osapuolille. Kehitystä ohjaavat niistä saatavat kustannussäästöt ja myöskin tietysti sääntely. Tässä muutamia keskeisiä teknologioita. Uusimmat lämpöpumput pystyvät hyödyntämään alhaisessa lämpötilassa syntyvää hukkalämpöä ja nostamaan sen teollisuudessa tarvittaviin lämpötiloihin, esim. Höyryn tuotantoon. Ja tämä laajentaa talteenoton mahdollisuuksia myös energiaintensiivisissä teollisuusprosesseissa. Etenkin reilu 10 vuotta sitten puheessa olivat myös niin kutsutut TEG-laitteet, termosähköiset generaattorit, jotka tuottavat sähköä suoraan lämpötilan eron avulla Seebekin ilmiön kautta. Lämpösähkögeneraattoreilla voidaan hyödyntää esimerkiksi suurten teollisuusmoottoreiden poistolämpö ja muuttaa se sähköksi. Muitakin sovelluksia näistä on. Nykyiset hukkalämmön talteenottoteknologiat, kuten lämpöpumput ja lämmönvaihtimet, mahdollistavat jo merkittävän osan hukkalämmön hyödyntämisestä. Esimerkiksi se oikean lämmönvaihdin teknologian valinta on tosi keskeinen tekijä määriteltäessä, että kuinka paljon sitä lämpöä voidaan ottaa talteen ja käyttää uudelleen. Kuitenkin teknologian kehittämisessä on edelleen haasteita ja tarpeita. Matalalämpöistä hukkalämpöä syntyy monissa prosesseissa ja sen hyödyntäminen on ollut vaikeaa. Tarvitaan siis innovatiivisia ratkaisuja, kuten adsorptiojäähdytystä tai PCM-teknologiaa, jotka mahdollistavat myös alhaisten lämpötilojen hyödyntämisen.
Hukkalämmön hyödyntäminen on harvoin mahdollista ihan tuosta vaan se vaatii usein joskus jopa merkittäviäkin investointeja infrastruktuuriin. On tärkeää kehittää joustavia ratkaisuja, jotka mahdollistaa hukkalämmön syöttämisen erilaisiin lämmitysjärjestelmiin. Ja vaikka teknologiaa olisikin jo olemassa, sen laajamittainen käyttöönotto vaatii sitä tukevaa taloudellista kannustinta ja säätelyä. Esimerkiksi sähköveron alennuksia datakeskuksille, jotka hyödyntävät hukkalämpönsä. Tämä todettuaan on kuitenkin syytä kysyä, mitä hyötyä tästä kaikesta olisi ja on isossa kuvassa. Miten me voidaan arvioida, että milloin sitä hukkalämpöä voi ja kannattaa ottaa talteen? Ja mitä voidaan saavuttaa oikeasti? Kuten alussakin todettiin, hukkalämpöä syntyy koko ajan ja jatkuvasti erilaisissa prosesseissa, toisissa enemmän, toisissa vähemmän. Teollisuuden energiatehokkuudessa on tosi paljon kohennettavaa ja pelkästään se hukkalämmön osuuden valjastaminen käyttöön mahdollistaisi kerätä huomattava määrä lisäenergiaa. Esimerkiksi EU:ssa syntyy vuosittain jopa 3000 terawattituntia hukkalämpöä, ja se on määrä, joka vastaa kaikkea maanosassa olevaa asuin- ja palvelurakennusten lämmitys- sekä käyttövesienergian tarvetta. Ja aiheeseen liittyen viimeisimpänä puheenaiheena on tietysti datakeskusten energiankulutus. Datakeskusten energiankulutuksen maailmalla on arvioitu olevan jotain 1–3% siis kaikesta kulutetusta energiasta. Ja osuuden odotetaan kasvavan tulevaisuudessa digitalisaation ja datan käsittelyn tarpeiden lisääntyessä. Euroopan unionin alueella datakeskusten sähkön kysynnän odotetaan olevan 98,5 terawattituntia vuoteen 2030 mennessä. Se on siis 28% enemmän kuin vuonna 2018. Kansainvälinen energiajärjestö IEA puolestaan ennustaa, että datakeskusten sähkönkulutus voi yli kaksinkertaistua vuoteen 2026 mennessä ylittäen 1000 terawattitunnin rajan, mikä vastaisi Japanin vuosittaista sähköntuotantoa. Tietysti pitää ottaa huomioon, että vaikka datakeskusten määrä ja niiden käsittelemän datan määrä on kasvaneet merkittävästi viime vuodet, niin energian tehokkuuden parannukset ovat osittain hillinneet myös niissä sitä energiankulutuksen kasvua. Mutta kaiken sähköistyminen, tekoälyn, laskentatehon, kasvu ja tarpeet, uusiutuvat sähköpohjaiset energiakantajat, ylipäänsä lisääntyvä energiankulutus näyttää kuitenkin nyt suuntaa tulevaan ja se tuntuu väistämättömältä kehitykseltä. Tässä ohessa pyritään siis tekemään nyt kaikki voitava, ettei hyvää tarkoittaen syntyisi uusia haittoja. Hyvä sitaatti päästöjen vähentämisestä ja energiankulutuksesta löytyy yhdeltä kansainväliseltä suurelta energia-alan toimijalta. Vihrein, halvin ja turvallisen energia on se, mitä ei ole käytetty ollenkaan. Hukkalämmön hyödyntämiseen liittyvä teknologia on pitkälti olemassa ja esimerkkejä on toteutettu menestyksekkäästi eri puolilla Eurooppaa. Kuitenkin erityisesti alhaisen lämpötilan lämmön hyödyntämisessä, kustannustehokkuudessa ja järjestelmien yhteensopivuudessa on yhä kehittämisen varaa. Ja laajempi käyttöönotto edellyttää poliittisia ja taloudellisia kannustimia. Hukkalämmön hyödyntäminen voidaan ajatella myös kuin sadeveden keräämiseksi vuotavasta katosta. Se on fiksua, mutta pitäisi se katto silti korjata. Tulevaisuuden energiajärjestelmä tarvitsee tehokkuutta, uudelleenarviointia ja kriittistä katsetta siihen, että paljonko me kulutamme ja miksi. Hukkalämmön hyödyntäminen ei tietenkään ratkaise tätä kaikkea, mutta voi olla osa sitä suurempaa kuvaa. Ja ehkä se kaikkein tärkein kysymys ei olekaan, että mitä voidaan tehdä lämmölle, vaan se, että voidaanko me lakata kuumentamasta turhaan. Jätä kommentti, missä olet viimeksi nähnyt hukkalämpöä menevän harakoille ja millaisia ajatuksia datakeskukset sussa herättävät, miten suhtaudut energiaan ja sen kuluttamiseen. Tilaathan kanavan, jos haluat lisää kiinnostavaa tiedettä ja tulevaisuuden ratkaisuja videona. Big Science-kanava on paikka sitä varten. Nähdään seuraavassa videossa.